heti vastustajansa istumaan avauserissä. Nyt tulee Meetu Luostarinen ja Kalpa ensimmäiseen hyökkäykseen taustalta. Lappalainen kumauttaa! Ja Lappalainen kumauttaa kiekon yläpeltiin! Joten näin siinä Peksi käy, että kun toisen hyviä alkuja nostellaan, niin... ...ja pystytään pistämään lavasta lapaa ja sillä lailla tehdään myös sen... Ei pelkästään syöttäjälle, vaan... Ja sitten on paikka ja sieltä kiepauttaa Alexander Ruuttu maalin edustalta. Seuraa hienosti tilanteen loppuun asti. Kalpa toimittaa viivalta ja Alexander Ruuttu. Muutenkin Kalpalla löytyy kyllä jo mukava määrä sopimuspelaajia tulevaisuuteenkin, mutta nyt tähän hetkeen Skalitski pomppuaa ja maaliin! Pavol Skalitski laukoo ja siellä on ohjaamassa Julius Mattila ja muukin Lukon pelaaja ja Vartiainen pelaa siihen Leskiselle. Sebok Leskinen ja nyt saa Kalpa pakkopelin päälle. Leskinen laukoo. Aapeli Räsänen tekee loistavaa työtä maalin edustalla. Ja Leskisen laukauksella Kalpa 3-1 johtoon. Ja tasainen vääntö, jonka jälkeen Vili Saarijärvi kiekkoon. Saarijärvi liikuttaa ja on oikunen komea laukaus. Eikä ole ensimmäinen kerta, kun tämä herra on asialla. Yrittää laukaa sitten Kalpalla nopea vasta hyökkäyksen paikkaamaan. Miikka Pitkänen liikkeelle. Vartiainen toisella puolella. Pitkänen laukoo! Ja laukoo kiekon takaa kulmaan. Todella komea maali. Kalakukot lentävät Raumalla edelleen. On vähän tällä kertaa lörppö ja press saa sen pidettyä. Heinola laukoo! Ja maali! Maali kumauttaa Ville Heinola sinne maalin kattoon. Onko siinä pieni kimmoke välissä?